Noin, salaiset aseet. Q ja kaverit. Tuleeko Q? Kuulostaa lupaavalta. Kertooko Q, mitä on luvassa? Se tässä selviää, kun saadaan tuo esitysmateriaali paikalleen, mutta täällä näkyy jotain tällaista, josta voi jo jotain päätelmiä tehdä, mutta kerrotaan kohta lisää. Asia selvä. Löytyykö tämä kuva sinne? Täällä on johtokin, joo. Se on toi, täällä on toi VGA. USB kanssa. Ei virtaa, okei. Katsotaas. Tää on tämmönen neliulotteinen tää USB. No niin. Jippi. Joo. Joo, pitäisikö se vähän säätää. Eli tosiaan tehtiin tällainen salainen ase, kun salaiset agentit niitä yleensä tarvitsee. Ja. Katsotaas. Joo, eli meillä oli käytössä aika halpaa tekniikkaa, niin meidän laboratoriossa kuitenkin ei ollut ihan niitä MI16 resursseja. Ja tosiaan tämä on tämmöinen netin yli ohjattava tekniikka, niin sitä voisi ehkä päristellä jatkossa jopa tuon UDP-paketeilla niin kuin noita valojakin. Mutta se on vielä vähän työn alla. Mutta ja sitten tosiaan agenttien vaarana on seksitaudit, niin ajateltiin nyt kehittää tähän ratkaisu. Joo. Joo, eli tässä mentiin tällaiseen rautaratkaisuun, koska valmiit eivät miellyttäneet meidän tarpeita, hinta ja laatu haarukassa. Valitsemme tämmöisen FTDI-piirin valmiin sarjakaapelijohdon, jossa on tämmöinen jännä ominaisuus, että sitä pystyy ohjaamaan bitbanging-tilassa, eli niitä IO-pinnejä pystyy kääntelemään vapaasti softalla. Eli kuten vanhemmat häksärit tietävät, niin on pystynyt tekemään rinnakkaisportilla tällaisia juttuja aiemmin, ja sillä on pystynyt tekemään hyvinkin eeppisiä viritelmiä tavallisella tietokoneella ja muutamalla apukomponentilla. Mutta rinnakkaisportti on kadonnut, mutta onneksi tilalla on tämmöinen ratkaisu. Noita saa ihan elektroniikkakaupoista. Ja meidän rautaratkaisu oli sellainen, että siihen ei tarvinnut edes mitään muita komponentteja, jännitetasot sopi suoraan yhteen, joten me vain kolvattiin piuhat kiinni. Ja sitten vähän liimaa, eli Haskellia. Warp Framework web-alustana, ja sitten tätä varten on tehty ihan C-kielellä tuollainen FTDI:n ohjauskirjasto, johon on sitten Haskelliin FFI-rajapinnat, eli sillä pystyy toteuttamaan kaikenlaisia. Tämän oikea toteutus alun perin oli I2C-sarjaliikenneohjain, mutta sitten me keksittiin, että tällä voi tehdä jotain paljon pärisevämpää. Ja tässä on kuva tuollaisesta vibraattorin kauko-ohjaimesta, jos ei tähän mennessä käynyt ilmi, mistä on kysymys. Avasimme sen, ja se näyttää tuolta sisältä, ja sitten sinne muutamat kriittiset johdot. Meillä ei ole tämän parempaa skeemaa tuosta, eli ottakaa screenshotti ja kolvatkaa sen mukaan. Ja sen saa sitten koteloitua tuohon, eli meillä on tuommoinen seksikontrolleri, jonka saa USB:hen kiinni. Eetu kertoo lisää. Joo, eli tämmöiset valmiit ratkaisuthan tietysti on opiskelijabudjetille vähän niin kuin mahdottomia, joten piti tehdä itse. Ja me päästiin tommoseen about 30 hintaan, että kalleintahan tuossa oli toi USB-kaapeli, jonka saa koneeseen kiinni, että se
oli vähän custom-osaa, että noita vibraattoreja saa Kiinasta tosiaan $10 langattomina, mutta ongelmana on tosiaan se, että niitä ei voi ohjata verkon yli toisin kuin tätä meidän toteutusta. Ja havaittiin sitten tämä markkinarako tietysti tässä. Mutta tietysti tällä hetkellä tässä on sellainen haaste, että Joel joutuu kolvaamaan jokaisen kontrollerin erikseen, eli sitä saattaa tulla vähän lisää kustannuksia tuon raudan päälle. Eli meillä on vielä vähän hakusassa, että saisiko tuohon jonkun toisenlaisen halvemman lähettimen tai jotain, jolla saisi kontrolloitua, kun USB:hen kuitenkin on valmiina tommosia erilaisia radiotaajuuksia puskevia komponentteja. Joo, ja tosiaan täällä jo tarina alkoi, eli ihmiset löysivät osoitteen, eli palvelu löytyy osoitteesta salainen.ase.instanssi.org portista 3000. Ja lähdekoodit löytyvät GitHubista, eli sieltä voi käydä ihmettelemässä lähdekooditoteutusta. Ehkä sinne jossain vaiheessa voidaan myös ne skeemat piirtää, jos jaksetaan, tai joku, joka haluaa tällaisen itselleen rakentaa, niin me mielellään otamme siihen liittyvää kuvitusta sivuille. Ja tästä voisi vilauttaa tätä saittia. Se näyttää tältä, eli täältä voi valita, täällä on aseen valinta, ja täällä on tällainen aseen laukaisutoiminto, keskeytystoiminto ja seuraavan aseen valintatoiminto. Jos se jostain syystä menee jumiin, niin täällä on onneksi fiksaa jumipainike. Ja haluaako Eetu vielä lisätä tähän jotain? Joo, eli tää tosiaan on sinällään ihan toimiva ratkaisu, että ei muuta kuin, jos itselläkin se budjetti tökkii, niin ei muuta kuin kolvi käteen ja lähdekoodit on valmiina. Ja tosiaan, niin nyt saa kokeilla tässä, että... Ja... Joo. Hei, joo. Painakaa joku nappula. No niin, seuraava Efu. Lähteekö? Menikö se jumi? Ehkä me lopetetaan tähän. Eikö nyt se Ehkä tämä riittää, kiitos. Joo. Seuraavan instanssin sitten jokaiselle omaan taskuun tuollainen ja saadaan valoefektien lisäksi tärinät demoihin.